Siirtohuhut Atletico Madridin ranskalaishyökkääjän Antoine Griezmannin ympärillä voimistuvat päivä päivältä. Pian 27 vuotta täyttävä Griezmannan on ollut jo pitkään yhdistettynä La Ligan kärkiseura Barcelonaan, joka on joidenkin espanjalaislehtien mukaan jo sopinut ranskalaiskarien kanssa ensi kesänä tapahtuvasta siirrosta. Katalonia-radion mukaan Griezmannin vaimo Erika Ökhoperena oli viime viikolla katsastamassa jo Barcelonan asuntomarkkinoita. Lähetyksessä kerrottiin, että Ökhoperena oli vierailut muun muassa Castelldefelsin alueella, jossa asuvat muun muassa Barcelona-supertähdet Lionel Messi, Luis Suarez ja Philippe Coutinho. Hän käväisi myös Barcelonan keskustassa Pedralbesissa, jossa ovat asuneet myös Ousmane Dembele sekä Barcelonan entinen hyökkääjä Neymar. Asuntokauppoja ei ainakaan vielä syntynyt, sillä Griezmannin ja Ökhoperenan kerrotaan etsivän samantapaista aluetta, jossa he asuvat nykyään Alarconissa. Seuraa meitä myös somessa, Instagramissa, Facebookissa, Twitterissä ja lisää Snapchatissa Suomi Futis.